Huomenta. Kello on 9:50. Mä lähdin just tosta Pöyrisjärven autiotuvalta. Oli ihan mukavaa, kun siellä oli ihmisiä. Vaikka normaalisti autiotuvassa harvemmin on kiva nukkua, kun on paljon porukkaa, kun yleensä on joku kuorsa ja muuta. Mutta yllättävän hyvin sain nukuttua, että mä oon ihan fiiliksissä tästä, että ainakaan uni ei nyt näin pari ekan päivän perusteella luulisi olevan sitten tämän reissun ongelma, että nyt on ainoa, että mun oikea jalkapohja niin tosta Holvikaaren kohdalta on vähän kipeä, että katsotaan miten hyvin se kestää tätä kävelyä. Pikkas oli kans turvonnut, mutta katsotaan mitä tästä tulee, mutta joo, eilen oli vähän tuulinen ja sateinen päivä. Ei tullut kauheasti kuvattua, mutta ihan mukavasti se meni. Et hiukan loppumetreillä huomasin, että alkoi vähän väsähtää, mutta muuten oikein hyvin fiiliksillä. Mutta joo, semmoista. Tänään olisi tarkoitus johonkin Parsoaivin lähettyville laittaa telttaa pystyyn, että toivottavasti mä jaksen kävellä sinne asti, että jalka kestää ja muuta. Että joo, ei mulla oikeastaan mitään muuta tässä kohtaa, että palataan sitten taas tuolta jossain kohtaa, kun pitelen paussia tai on jotain muuta kerrottavaa. Nyt olisi tarkoitus lähteä tätä Pöyrisjokea ylittämään, että se siis haarautuu tosta, mihin suuntaan mä soitan tosta tohon, mutta sitä ei ylitetäkään siitä kohtaa, kun se on aika syvää, vaan pitää mennä täältä järven puolelta. Ja tossa noi tyypit tuvalla sanoo, että nilkkoihin asti pitäisi olla vettä, mutta eilen on tullut sit kuitenkin sen verran vettä, että on täällä pikkasen enemmän. Että ei tarvii enää laittaa kyllä reisitaskuun puhelinta, että katsotaan kuin syvää on. Oonhan mä tässä jo kahlannut, että kengät on määrät. Mä sillä aamulla luulin, että kun ne sanois, että ei hyvin pääsee kävelemään rantaa pitkin ja muuta, että mä pääsisin sitten kuiviin jaloin, mutta kyllä tää vesi oli noussut sen verran, että ei rantaa pitkin päässyt sit koko matkaa tulemaan. Ja muuta ei tää oikeastaan haittaa silleen, että toi vesi ei ole kauhean kylmää, mutta toi hiekka saattaa yhtäkkiä upottaa, niin se on vähän ikävää, että sit saattaakin yhtäkkiä humpsahtaa tonne hiekkaan, mutta nyt ei tuu kyllä videolle kyllä tätä pätkää, että sen verran jännittää, että miten mun tässä oikein käy. Mutta eiköhän pistetä töppöstä toiseen eteen ja katsotaan, että miten mä pääsen tosta. Se polku jatkuu ton pusikon toisella puolella, niin sitten hui. Täällä tuulee aika paljon, niin mä en tiedä kuuluuko tästä, mutta tää on kyllä jännä, miten tää niinku ei oo puuta missään, mutta sitten yhtäkkiä jossain tuolla kauempaa on joku yksinäinen puu. Ja nyt vähän heiluu tänne, ei tästä saa varmaan mitään selvää, mutta aikamoista. Joo. Tonne päin jatkuu. Tässä oli tämmönen jännä hiekkaläjä. Tämmösiä täällä on yhtäkkiä tulee vaan. Mutta sinne käy tie. Mukavaa vilposta, kun aurinko porottaa, mutta tuulee sopivasti, niin on mukava kävellä. Terve!
Mä istun tässä. Pitää lounastaukoa. Oli pakko pysähtyä. Olisi ollut varmaan 1,5 kilometrin päässä se taukopaikka, missä mä alun perin ajattelin, että mä pidän taukoa, mutta alkoi vaan väsyttää niin paljon ja en mä tiedä, mä aloin äsken itkemäänkin, en mä tiedä mistä. Siis mä en oo surullinen, ei mulla ole ikävä tai mitään, mä vaan yhtäkkiä vaan purskaan itkemään. En osaa sanoa, että tässä mä just istun ja mä syön eväitä, niin koitan miettiä, mikähän ihme toi mahtoo olla. Mä toivon vaan, että täällä just kiertäis noi pilvet mun ohi, kun niistä tulee välillä semmosia sadekuuroja, niin olisi kiva, jos mä saisin tässä auringossa istua ja syödä mun lounaan, mutta joo. No, kyllä tää jossain kohtaa oli ainakin pakko tulla 3. päivä puolivälissä. Tai vähän, en mä tiedä, voi olla, että vähän reilu puoliväli, mutta en tiedä, yhtäkkiä vaan rupesin purskaan itkua. En tiedä mikä oli. Ihan hyvin on kulkenut muuten, että vähän väsähdin tässä näin viimeisillä metreillä, mutta joo, halusin vain saada tän nauhalle, että pysyy aitona tää meininki, että ei tää nyt aina yhtä hymyä, mutta siis ihan huikeat maisemat täällä istuu ja syödä lounasta, että ei käy valittaminen sen puolesta. Mutta joo, eiköhän tää avautuminen riitä, mä syön tätä ruokaa ja lepäilen tässä vielä vähän ja jatkan sitten matkaa. Tuossa on joku vanha lappalaiskylä tuossa vähän matkan päässä, siinä piti alun perin pitää taukoa, niin toivottavasti se on kiva mannikainen paikka. Mä odotan. Joo, ei ollut ihan toi kylä semmonen kuin mä ajattelin. Tuossa näkyy vielä pari taloa. Ne oli tommosia tosi uusia, ihan hienoja mökkejä. Ois ollut kyllä ihan kiva tommosessakin yötä viettää. Mutta matka jatkuu. Ei näy varmaan tähän kameralle, mutta toi Mönkijäura jatkuu tosta tonne ja menee tuolta ja tonne yli. Ja siellä ilmeisesti sitten tulisi toi Valkamapää, mikä pitäisi mennä yli ja sen jälkeen sitten alkaa etsiä yöpaikkaa. Varmaan on aika tuulista, koska tässäkin on aika tuulista ja me ollaan paljon alempaa kuin toi huippu tuolla. Olikohan se joku 560 metriä tai jotain semmoista. Mutta eiköhän pistetä töppöstä toiseen eteen, niin päästään sitten tekemään leiriä. Iltaa. Aikamoinen päivä tänään kyllä. Aamulla lähdin ihan sairaanhyllyfiiliksillä. Se Pöyrisjärven alue, niin se oli ihan älyttömän upea. Eilinen päiväkin se oli kiva päästä sinne tupaan, kun siellä oli ihmisiä ja tosi ystävällisiä ja mukavia. Ja sit säästäkin huolimatta, niin se toinen päivä meni kyllä ihan hyvin, että loppuu kohde ehkä vähän väsy, mutta no oli silloinkin tunteet pinnassa, mutta en muista, että olisinko mä purskahtanut itkuun kertaakaan, mutta silleen, että silmät kostu, mutta tänään oli kyllä just ennen sitä mun lounasta, niin no se oli ihan oma vika, mä puskin liian kovaa itteeni, että olisi pitänyt pysähtyä vaan aikaisemmin, mutta se on vaan pahasi, kun tiiäks kattoo kartasta jonkun paikan, mihin haluaisi pitää sitä taukoa ja sitten se kroppa hyytyykin. Tai siis ei siinä mitään, se on niinku vaan väsymys. Ei mun niinku, se jalkakipu, mikä mulla oli aamulla, niin se ei ole tänään haitannut ollenkaan ja muuta. No sitten mä niinku, kun mä olin pitänyt sen tauon, niin olikin ihan eri fiilis. Mä olin sillä, että joo, että tänään tykitetään pitkä päivä ja no sitä kesti sitten varmaan ehkä joku tunti varmaan sitä ja sitten en mä tiedä. Sitten mä vaan jotenkin, kauhean koti-ikävä tuli. Toivottavasti mä nyt taaskaan rupea poraattaisi ihan älyttömästi, mutta siis purskahdin taas vaan, niin yritin jotain videopätkää laittaa johonkin
Instagramiin, kun oli nettiä vähän, mutta no ei se sitten kuitenkaan riittänyt siihen, niin purskahdin vaan itkuun ja olin silleen, että kovin kaipaas vaan, että sais niinku halauksen joltain. Mä en siis oo mitenkään silleen erakkoluonteeltani, että mä oon tosi ulospäin suuntaantunut, niin tää oli niinku tarkoituksella, mä lähdin haastaa itteni tänne, että miten mä kestän tämmöistä yksinäisyyttä, ja tää on niinku tosi vaikeeta. No mut eihän tämmöiseen voi valmistautua, sä tiedät vaan sen sit, kun sä vaan koet sen itse. Joku siellä varmaan ihmettelee, mitä toi tuossa pillittää, mutta no niin, nyt mä aloitan, no niin. Mutta siis ei tää ole mulle mitenkään luontevaa. Ja just se, kun ei ole kokemusta. Et toki tietysti varmaan sitten tämän reissun jälkeen niin tietää vähän mitä odottaa ja muuta. Ja okei, reissutkin on erilaisia näin, mutta on se jotenkin vaan niin karua, kun vaikka tulee ihan hyvin toimeen itses kanssa, niin sit sä oot täällä niin kuin tyhjyydessä, tuijotat vaan erämaahan ja vaarojen huippuja. Siellä täällä ei jotain lätäköitä jossain ja ei ristin sielua missään, niin no nyt mä alkaa vaikka räkäkin valuja. Niin ei siinä pääse pakoon niin kuin mitään. Et ne kaikki tunteet, mitä sulla on ja ajatukset, niin ne tulee. Et se on niinku sit niinku arjessa, niin sä voit turruttaa itse, sä voit kuunnella musiikkia, katsoa elokuvaa, lukea kirjaa, häärätä koko ajan, opiskella, tehdä töitä. Eli täällä et voi, täällä sä oot niinku just niinku sen, no erämaan armoilla, mutta kuitenkin ehkä ymmärrätte mitä mä tarkoitan. Mutta tätä mä lähdin tänne hakemaan. Mutta niinku, kyllä mä yllätyin siltä, että miten voimakkaasti tää iskee. Että mikä ötökkä toi on? Hyttynen, no ei sit haittaa mitään. Mä katsoin ensin, että täällä on joku ihme ötökkä, mutta no joo. Nyt mä sain leirin tähän pystyyn ja muuta. No siinä itse asiassa mäessä, kun mä tulin sieltä Valkamäpäältä alas, niin näin ihmisiä, mutta he oli jo ehtinyt mennä sen verran polusta syrjään, että mä en sit niinku koukannut juttelemaan heidän kanssa, mut moikkasin. Mut siitä tuli taas semmonen hyvä fiilis ja sitten enkuksi on semmonen sanonta kuin trail provides. Niin siinä hetkessä, kun mä kaipasin ihmisiä, niin no vaikka mä en jutellut niiden kanssa, niin mulla tuli hyvä mieli, että mä näin ihmisiä. Kylläpäs nyt on tunteet pinnassa. Kauhea monologi taas. Mutta joo, mä sain ihan hyvälle paikalle tän teltan ja nyt pitäisi syödä tosta spagetti bolognese ja vähän jäi spagetit raaksi kyllä. Ensi kerralla vähän kauemmin tarvii pitää vielä ja sitten mä luulen, että mä luikin tonne äkkiä pusikkoon pissalle ja sitten pesen hampaat samaan reissulle ja sitten alan nukkumaan. Kello on nyt, tää kello on jostain kumman syystä meni johonkin varmaan Norjan aikaa, mutta se on 9:30, että meni vähän myöhäiseksi tää päivä. Rääkä vaan valuu. Hienoa. Mut siis, vaikka mä nyt pillitän täällä, niin mun mielestä oli silti hyvä päivä. Mä opin itsestäni taas jotain uutta. Semmosta. 3. päivä siis pulkassa ja parsoaivi on tossa. Se ei nyt tietty näy, mutta ehkä mä voin sitten aamuauringon sarastuksessani näyttää miltä parsoaivi näyttää. Mut nyt hyvää yötä kaikille. Palataan taas huomenna. 4. päivä ja eka etapin puoliväli alkaa. Moikka!